Salpakankaan Disc Golf Parkki sijaitsee Hollolassa aika lähellä keskustaa koulujen takana pururadan ympäröimänä. Lähdetään katsomaan, miten kierros menee. Siinä on kaikki väylät, 9 väylää. Par kolmosia kaikki kesällä ja talvella. Pituukset on 50 ja 90 metrin väliltä. Katsotaan, miten päivä lähtee käyntiin. Sehän meni ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa, osui hyvin väylöön. Mullikanlina lähti liikenteeseen. Ja kuten yleensä aloitan, että ensimmäinen on vähän niin kuin lämppä ja toinen on yleisesti varsinainen heitto. Alkaa olla jo aika mukava liikkua täällä metässä. Ei ole enää niin paljon luntakaan kuin talvella, kun kävin täällä. Mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että minnehän se kiekko meni. Tossahan se on puun takana. F-model S. Tästä on tuommoinen 15 metriä. No ehkä 20. Mut otan kyllä toisen kiekon käyttöön. Joo. Elikkä toinen kiekkohan tuli Innovan Championi ihan pirkkopaikoilla. Katsotaan miten käy. Maistunut pirkko tälläkään kertaa. Seuraava väylä on kakkosväylä. Täällä on sitten jo vähän kosteempaa. Tää on myös kesällä tosi kostea ja liiju paikka, sataa vettä, kaikki vesi valuu rinteeltä alas. Tämä on par kolmonen 75 metriä. Aika suora väylä. Puusto on edessä, mutta tuolla näkyy kori. Sinne pitäisi saada. Tavoite on saada tuohon puitte. Tuohon noin mäntyjen luo. Siitä sitten vähintään paarikortti. No eihän se mennyt. Puitten takana oli vielä kolmas puu ja siihen kopsahtiin.
Nyt sitten nätti lähestyminen tonne korille. Kiekko on tossa. Matka on 30 metriä. Joo. Nelonenhan siitä tuli. Mut pitkä oli 15 metrin putin, minkä pisti sisään. Kyllä se vähän tuo harjoittelu talvella tuossa puttaamissa oli. Niin kuin toi lisää vähän varmuutta noihin pidempiinkin putteihin. Vaikka ne ei vielä ihan täydellisesti aina mennä osua, mutta kyllä silloin tälle joku uppoo. Nyt alkaa, on kyllä kesäkengissä vähän vielä liukasta täällä. Mut joo. Tää väylä, ikuinen murheenkryyni minulle. En tiedä. Jos tällä kertaa menis paremmin, että pääsis edes niin sanotusti aukosta ulos, niin olisi vähän helpompaa. Mut joo. Par kolmonen. 28 metriä. Ensin on tommonen nyppylä, sit tulee monttu ja taas nousee tonne ylöspäin. Vähän kartuen vasemmalle. Tosta keskeltä pitäis päästä läpi ja kori näkyykin tuolla. Mut joo, lähdetään kokeilemaan. Joo, kamera ei ollut näköjään lähtenytkään nauhoittamaan. Mut tota, se jonnekin tonne oikeelle kaarto. Aukosta päästiin siis läpi, mutta lähti kyllä niin huonossa asennossa, että pitkälle tuli ja edessä on suo. No mysteerihan on tuolla ihan, tuolla on kori. Näkyykin jo tuolla. Tossa olisi tommonen hyvä aukko siihen kun osuisi. Lähdetään tästä. Joo, eli osuin aukkoon ja pikkohan kerran paari putilla. Katsotaan jos saataisiin ihan kori. Noin, kamera putti. Joo, elikkä nelosväylä. Tää on mun lemppari. Tässä mä oon saanut viime kesänä pari birdiä. 63 metriä, par nelonen. Tuolla näkyykin kori. Lähdetään kokeilemaan taas jälleen kerran, että päästäänkö me birdipaikoille. Eihän se mennyt. Joo. Sain baarin pelastettua siltäkin väylältä. Vaikka puuhun napsasi ja ei mennyt sinne minne halusin. Mutta aina toinen heitto on mulla parempi. Niin yleensä tarkempi. Ja nyt tullaan sitten väylä numero vitoselle. Tää on se joka päivä se haaste, että tavoite on saada noitte tuolla näkyvien isojen kivien taakse. Siellä on kori kivien takana montussa.
73 metriä. Katsotaan, jos saatais birdi tällä kertaa. Kaksi kertaa on nyt tänä keväänä jo mennyt ohi suun. Ei oo maistu. Joo. Taas yksi tavoite saatu. Kiekko lähti kädestä niin kuin kuulukin. Pikkusen haki tänne oikealle, mutta sitten lähti feidaamaan vasemmalle. Mutta sitten onnenkantamainen oli se, että puun kautta vielä putosi vähän jyrkemmin. Ja hei! Nyt on pakko sanoa, että tämä oli tämän kevään tärkein birdi. Se on millissä niin sanotusti. Ihan nostopirkko. Otetaanpas ihan. Ihan kuule. Kengänkärjet kiekon taakse. Sit mä oon tommonen pieni töppäsy, niin siellä on pirkko. Mut joo. Pirkko tuli siitä. Ja nyt lähdetään sitten mun lemppari väylölle. Tässä mä heitän yleensä kämmenellä. Kämmenellä, eikä tässäkään ole silleen pirkko ihan mahdoton saada. Jos onnistuu hyvin, niin pirkko on mahdollinen, mutta sitten jos epäonnistuu täydellisesti, niin jopa nelosenkin on maksimi, vaikka on par kolmonen. Tässä on kyllä, edessä on nyt semmonen suot, pitää vähän kierrellä ja kaarella joka suuntaan. Näin. Täällä on kyltit hävenny viime kesänä. Mutta siinä on väylä. Väylä menis tonne ja sit kiertää tonne oikealle ja tuolla näkyykin kori. Mut monet heittää niinku tosta vähän suorempana koria kohti puitten välistä. Mut ei ihan tarkkuus on niin hyvää luokkaa, että lähtisin kokeilemaan. Mut lähdetään kokeilemaan, miten heitto onnistuu ja katsotaan, meneekö se edes korille päin. Pari putti. Hyvä kierros tulossa. No, pikkusen hankalaa, kun ei ole kaveri, joka voisi kuvata. Mut joo, ensimmäisiä videoita, niin katsotaan sitten kesällä, jos olisi vaikka kameran jalka mukana touhussa. Ei ihan saa niinku kameraa, joka heitolle niinku asetettuu mihinkään, että laukun päällä on vähän hankalaa, se meinaa vähän olla vinossa tai tippuu tai jotain, mutta nyt sitten yritämme parantaa totta kai jalka mukaan tai joku kaveri kuvaamaan koko ajan ja näkisi jokaisen heiton, millä tavalla se kiekko lähtee. Ja oppisi sitä kautta niin kuin saamaan sen kiekon lähtemään niin kuin oikeaan aikaan. Ja asennot saisi katsottua tarkemmin. Kaikki nämä korjausliikkeet, mitä pitääkin. Tämä on kesällä aivan upea väylä. Vaikka on auringonpaistetta, niin puusuojassa ollaan aika hyvin, ettei niin kuuma ole. Mutta vaikeuttaa tietysti se, että kun ei tuule, niin sitten lämpötila ei viilene yhtään siinä. Mut viime kesänä tuli heitetty useampi kierros täällä ja pikkuhiljaa vaan paranee tulokset. Että nyt on ollut vähän kipeänä, niin tossa oli toissapäivänä plus 6 tulos. Ja keväämällä tossa kävin heittämässä, tai aikaisemmin keväällä, niin oli jo paras, oli plus 1 tällä tavalla.
Ja nyt ollaan jo... En ole ihan varma, taitaa olla paarissa tällä hetkellä. Mut joo, lähdetään kokeilemaan väylä numero 7. Paar 3, 88 metriä. Kori näkyy tuolla puitten takana. Mut itse tavoittelen sun tos, kun menee ojaa keskelle, niin ojaan toiselle puolen ja siitä paarille. Lähdetään kokeilemaan, miten tää väylä onnistuu. Viimeksi meni ihan miten sattuu, että ensimmäisiin puihin noihin kopsahti. Liukastuin tiimatolle ja kiekko lipessä maakasti kädestäni. Niin lähdetään nyt kokeilemaan uudestaan. Ihan hyvin lähti kiekko kädestä, pikkusen liian matala, että se jäi sitten tohon, just pomppas ojan yli puun kautta, että täältä joutuu vähän kiertämään, pääsen toi jo oja yli. Joo, elikkä meinasin upota tossa sammalen läpi, siinäkin oli joku piilojontka. Täällä niitä, tässä on niinku aina vettä tässä ojassa. Viime kesänä ei tainnut olla kertaakaan sille, että olis kuivunut tarpeeksi. Joo, eli tohon tuli mysteri, sukeldi, kori olis tuolla. 30 metriä matkaa, niin lähdetään lähestymään, otetaan paari edes pois siitä. Paari siitä pois. Prodigy M4, se on mun luotto lähestymisessä. Lähetään testaa. Eihän se mennyt. Matkalla vielä yhteen puuhun ja sitten viimeinen lähestyminen korjani. Jos me saatais nelonen kortti. Plus ykkösellä selviisi tässä eli yhdellä bugebokille. Nätti. Joo. Elikkä siitä tuli nelonen. Nyt sitten mennään mun lemppariväylälle, mikä on mun pirkkojen niinku kannalta, niin siinä on tullut eniten pirkkoja tässä tällä väylällä. Elikkä tästä suora heitto tonne. Matkaa taisi olla sen 60 metriä. Vai 55 taisi olla? Joo, tää oli se 55 metriä. Mut lyhyt matka ja M4:llä lähdetään lähestyy. No joo. Siinä on kori ja tossa on nelonen. Hyvin tuli. Nyt vaan pirkko kotiin ja sit lähdetään seuraavalle väylälle, joka on 9. Näin. Se oli toinen.
Pirkko-Liisa tälle päivälle. Nyt voin sanoa, että tänään heitto on kulkenut muutamasta pienestä virheestä, mutta kumminkin alkaa niinku tuntuu hyvältä tää heitto. Kevät näin alussa ja birdejä on ruvennut tulemaan. Niin jospa se nyt sitten kesällä saisi tän ihan vaikka kolmekin alle tän väylän. Nyt pudottiin taas paariin, kun tossa oli se 1-4 7-väylä. Niin. Mut on mainio sääkellä lenkkejä ja liikkua luonnossa ja heitellä kiekkoa, kun linnut laulaa ja kevätaurinko paistaa. Tää vaan hymyilyttää. Huomenna pitäisi palata arkeen ja mennä töihin. Mut joo, nyt ei oo muita ripaanheittejä täällä näin aikaisen. Aamulla yleensä ne tulee aina niinku arkipäivisin niin tossa iltapäivän puolella. Kerkii hyvin kuvata tämmösen pikkupätkän. Pikkupätkän ja nauttia ihan yksin olosta. Joo, tää on sitten haasteellinen väylä. Par 3, 64 metriä. On nousua. Ja kori on tuolla nyppylän päällä. Siellä on kallio. Erittäin liukas. Jos sinne saa kiekon, niin se yleensä lentää jonnekin sieltä päältä liukuu tai rollina jonnekin pusikko. Ja sit ollaan nopeastikin 4 heitossa. Eli plus 4. Kierroksella, joka par 3 onkin, mutta lähdetään kokeile birdiä tästä. Toissa päivänä sain kallion päälle vasemman männyn luokse tonne, mutta ei maistunut silloin. Jos nyt. Joo, ei tällä kertaa. Pelastetaan paari, niin ollaan kierroksella sitten paarissa. Hyvin osuu väylään puitten väliin, mutta sitten vaan niinku karkas pusikkoon ja sit olemme jossain täällä mörrin siellä. No okei. No tää on oikeastaan oivallinen paikka lähestyä koria. Tuolla olisi ollut paljon mukavampi olla. Mut lähdetään heittää lähestyminen ja katsotaan miten se sitten niinku saadaanko paari pelastettua tästä. Kamera kädessä lähestyminen suosittelen. Joo. Vähän se pomppii sillä kivikossa ja kalliossa, että siinä on erittäin hankala saada kiekkoa kesällä jäämään tänne. Kuten huomaatte, tää on ympäri kallio ja tonne kun pomppi, niin saattaa rollit tonne ja takaisin tonne tai sitten pompata tonne. Mut joo, otetaan ihan paarikortti ja pistetään kierros pakettiin. Elikkä kiitos kun katot videoita ja panna tykkään nappia, panna tilan nappia jos siltä tuntuu. Jatkossa tullaan laittamaan enemmänkin videoita. Kunhan saa kaverin kuvaamaan tänne. Tai sitten se kolmijalalla, että se olisi vähän parempaa kuvaa. Tää on hyvä lopettaa tämän päivän videot. Kiitos.